kuka perkele varasti Opelin kuin vittu golfi? Kuka sen varasti? No, eiköhän se siltä löydy. Joo, teillähän minä yllättää on taas puuhommissa. Näin tässä tien sillä, että näihin rukkilavojen päälle, niin minä siististi pinoon nämä puut. No, joku kysyi varta miksi. No siksi, kun minä haluan. Minä olen niin järjestelmällinen, että järjestyksen mies, että ne pitää olla puutti kuule rivissä. Minä en tykkää, jos ne on tuolla pittupäin vittua saatana. Enkä tykkää, kun ne on samassa pitu tornissakka siinä saatana. Se tosiaan sitä lämmityksestä on ollut puhetta, niin... Bruno! Et mene sinne lähen nyt. Ei lähetä perään. Tule! Tule! Niin lämmityshommista kun on just ollut puhetta, niin se katto lämmitys, sehän on säättelylämmitys, mutta se ei vie sähköä ihan vituusti. Niin tuoltahan se mittarista jokkaiseltahan löytyy. Sieltä sähkömitimistä pystyy kulutusta seuraamaan, niin niinä päivinä kun mulla oli se, alussahan se oli, kato pieni se kattolämmitys, niin se on yli kaksinkertainen se kulutus verrattuna, kun lämmitettä sitten takalla ja ilmalämpöpumppu on pieni. Niin ilmalämpöpumpulla on puolet pienempi. Voi piestä ylikki sen puolen, mutta se on niin paljon pienempi se kulutus. Joku sanoo, jokuhan se sillä joskus se alkupäivänä just mainitsi, että ilmalämpöpumppu vie sähköä, niin kyllä se on päinvastoin. Ei varmaan vie, jos tota... Se on sitten eri asia tuossa sitten semmoisessa mökissä, että sen takiahan se yleensä nyt laitetaan se ilmalämpöpumppu, että sinne tullaan siellä sähkössä sijaistettua. Sijaisten takiahan se yleensä se ilmalämpöpumppu laitetaan, että se nyt on eri asia semmoisessa mökissä tietenkin, että missä ei oo takkoja, varrovata takkoja tai mitä semmoisia, millä pystyy muuten lämmittämään tulisijoja, niin tuossa kun on keittiössä ja olohuoneessa on kummassakin niin puulla lämmitettävä systeemi, niin sitten kun ilmalämpöpumppu hurissa, niin sehän kierrättää se ilma ympäri asuntoa, levittää sitä, niin siinä on semmoinen ero sitten, että ei mulla nyt kun minä huomasin, sitten kun minä seurasin sitä sähkönkulutusta, niin ei ole tuo kattolämmitys ollut vielä sen jälkeen. Se on vähän haastapaska lämmitys taittaa olla. Se on just YouTubessa tuo, että niinku siinäkin ilmalla joku sanoi, että se ei vie pituusti sähköä, niin voisi sitä joku hölmö uskoa, mutta minä olen vähän semmonen, että minä en usko ennenkään minä omin silmin niin. Ja sähkömittari kertoo tässä tapauksessa tottuma. Mikä vie pieniä mitäkin ja eihän kukaan voi tietää ulkopuolelle, että miten se tässä talossa toimii ja mitä lämmityssysteemiä sillä on, niin se on aina YouTubessa niin, että sillä joku laakassa on jonkun. Se on näin. Mutta vitut YouTubessa. Vittu, minä nyt tiedän näitä saadaan. No niin. Nyt on siihen laitettu puut kuule nätisti. Tuohon minun pitää tosi tehdä sitten vielä tukilaavat sivulle ja taakse tehdä tuet, niin sitten kun enemmän rupeaa laittamaan, niin tullaan siihen, ei tuota kuopu. Joo, siinä. Sitten kolmonen lavan tuon tuohon ja tuonne minä teen spärrypuuta, niin tuota laatoja ja tuommoisia. Tuonne laittaa ja tuossa on ja tuossa hirveästi on aika paljon nyt noita tehnyt, niin noita jos jollain on noita tuommoisia laatoja ja tuommoisia, niin niitä minä voin ottaa vasta ja voi jopa vähän maksokki niistäkin laavasti ja noista saa hyviä polttojuttuja, voit niitä poltella. Mutta käy sisällä. Pääste koirat. Pääste Bruno ja Tahva ulos.
No niin. No kylläpä mäntti vaahis. Kylläpä vaahilla mäntti. No niin. Ei kun vaan kuule temmeltämme. No niin. Perkele. Siellä mennään kuule. Känkstä huivit kaalassa muina miehinä. No niin. Nyt on ulkohommista tultu ja sitten laitellaan tuossa tulet tuohon ja tehdään ruokko vähän. Katsotkepas kun tuohi lähtee tuota niin. Tuohi lähtee tuota leviämään noin. Katsotkepa sitä, miten se tuohi lähtee. Vittu, kun tuohi lähtee tuolta. Noin. Noin se, kun tuohi lähtee. Tuossahan joku osa tämän luistelemaan tuonne, niin mänkkipäs. Minä voin tulla kuvaamassa, joku haluaa luistelemaan. Tuonne saa tulla luistelemaan, niin kuvaa, että katsotaan, että missä vaiheessa vettä se jää tuolta. Se kun on virtova tuo, virtova, niin voipa sinne mennä luistelemaan, jos haluaa. Niin. Joo, siinä tullaan paistettuja pottuja ja makkarat ja kananmuna. Semmonen seka. Se on hyvää. Noin se ruoka tehdään, monahan kanssa on tappanut. Lämmittää muutenpa puolet noppaammin kuin joku sähköhella tuo. Satana kuule! Pakkastakka ei ole ennen kuin 17 astetta. Lopetellaan tämän päivän touhut nyt tuossa tällä kertaa. Mennään tuonne tietokoneen huoneessa laittelemaan. Tiellähän se on, kone on käynnistynyt. Voitetaan kohta sitten videota tekemään tuossa. Joo, pitää aiottu semmonen polkkaritalli.